Sorry, mate. We are already full. Oh my god. Oh, what the? Come on. Ei vittu, mä otin... Ei! Tää rekka on niin täynnä, että mä otin äsken... Ei, varmaan 8 team-killiä, hei. Joo, Batman. Joo, näkin. Pihalla. En. No, Ei tullut 8. ei varmaan. Kolme ilmoitusta tuli, juu. Muistaakseni 7 lentää pihalle. Joo. Hakemiset oli tyyliin sitä, että hei, olen suomalainen ja mulla on mikki. Jaha, siihen jäi se rekka. Artillerisuora siihen. Joo, se meni loistavasti. Joo, mut tässä mapissa on tosi paljon niinku korkeutta. Tasasta. Siellä se on nyt ikkunalla, en tiedä osuinko, mutta... Mä kiikaroin sitä vihollista, tossa se on. Se jäi siihen. Sitä PTR:llä perseeseen tai jotain, niin se lähti liikkeelle. No eikö tänä tuli jatkuvasti sätseliä ja mä hyppää ulos siinä koko ajan. Mä tapoin joku 4